Seksuaalisuus ja seksin harrastaminen on tosi tärkeä osa tosi monien ihmisten ihmisyyttä ja elämää, ja monesti tämä näkyy lähinnä tämmöisessä moralistisessa kulmassa. Joku tulee kertomaan, että meidän pastorimme esimerkiksi kiertää esiaviolliseen seksi. Ja koska tämmöiset normatiiviset kiellot on ollut tosi sävyttäviä, niin yleisesti ottaen seksietiikka on tosi vahvasti sitä, että puhutaan vaan siitä, että onko jokin asia oikeasti seksin harrastamista. Tämä seksuaalisuus on niin vahva voima, että mä voin jopa kertoa tällaisen pienen jutun Järvenpään nuorista Jehovan todistajista minun nuoruuteni ajalta. Koska tämmöinen esiaviollinen seksi oli ehdottomasti kiellettyä siellä Jehovan todistajien parissa, niin nämä Jehovan todistajat millään vähän kierteli tämän asian tiimoilla, eli kun he esimerkiksi kävivät yhdessä tyttö- tai poikaystäviensä kanssa ulkona, niin he sitten mielellään hoitivat asiat niin kuin nessujen ja käsien kanssa sen takia, että sitä ei tavallaan laskettu. Ja näinhän tämä tietysti näkyy muutenkin netissä, että näitä on tämmöisiä keskusteluja, että onko se pettämistä, jos ei harrasta vaginaalista seksiä, tai onko se pettämistä, jos vaan toinen vaan vetää käteen. Tämä näkyy, niin kuin toisin sanoen, ei Jehovan todistajienkin elämässä jossakin määrin. Mutta minulla itselläni tuli mieleen se, että seksuaalisia aktioita voidaan tehdä aika monilla eri tavoilla, moniin eri ruumiin aukkoihin, monilla ihanilla tavoilla. Ja niihin kaikkiin voidaan ladata erinäköisiä merkityksiä. Ja mun nähdäkseni mielenkiintoisinta tässä on se, että me voidaan ottaa täysin tämmöinen ei-teologinen näkökulma, vaan ihan silleen, että jo se, että se teet tietynlaisen aktion, niin sillä tavallaan on tiettyjä vaikutuksia. Ja näistä tietysti ensimmäinen on itse asiassa jo sukupuolistunutta. Eli voidaan ajatella, että homma miehillä ja homma naisilla on käytännöllisistä syistä erilaista ihan sen takia, että kun naiset saavuttavat orgasmin, niin he yleensä eivät roiski asioita ympärinsä samalla lailla kuin miehet. Ja tämä sotkeminen on itse asiassa aika mielenkiintoinen kysymys, koska tähän liittyy tämmöisiä tiettyjä vastuunkannon kysymyksiä. En puhu pelkästään kondomin käytöstä, vaan myöskin jälkien siivoamisesta. Tämähän on tahrasta hommaa miehillä tämä homma. Ja tämä mun mielestäni liittää tähän seksin harrastamiseen aika paljon asioita, siis mukaan lukien myös sen, että kuka siivoo ja onko ne velvollisuus miellä, jos sen tekee vaikka kylässä tai jotain muuta vastaavaa. Siis tämmöisten konkreettisten ongelmien kanssa on joutunut ihan oikeasti itsekin miettimään, että jos olet esimerkiksi kylässä ja sitten siellä harrastaa seksiä, niin onko se niin kuin hoidettava sille, että ne lakanat ei sotkeudu, jolloin se tietysti sitten niin kuin tarkoittaa sitä, että sulla on aika rajallinen määrä asioita ja onko sitten niin kuin sun partnerin velvollisuus miellä esimerkiksi. Nämä muuttuu yllättävän relevanteiksi siinä vaiheessa, voiko se vain sotkea ja silleen, että no, tämä nyt kuuluu elämään. Ei voi tietää. Ja nämä kuitenkin tavallaan on sellaisia kysymyksiä, että ne kannattaa reflektoida siinä vaiheessa, kun harkitsee tämmöisten asioiden tekemistä, eikä vasta jälkikäteen, niin kuin meidän tapauksessa kävi. Mutta jos nyt jätetään tämä syrjään ja siirrytään näihin erinäköisiin asentoihin, niin mä järjestelin nämä mun mielestä semmoisella tavalla, joka on luonteva. Joskaan tämä ei mene järjestyksessä siinä mielessä, mikä olisi niin kuin tämän mun loogisen argumentin kautta kätevintä. Mä jäsensin sen mukaan, että tämä juttu etenee mun mielestä näppärimmin ja ymmärrettävimmin tässä järjestyksessä. Jos me aloitetaan ihan siitä, että mies laukeaa rintojen väliin. Tämähän on tämmöinen periaatteessa pornossa aika yleinen kuvasta. Ja sitä jotenkin levitetään vähän liikaa, ja siinä on tavallaan se ongelma, että aina kun mies laukee, niin niissä pornoelokuvissa nainen saa orgasmi. Mutta mun mielestä rintojen väliin laukeamisen etiikassa oleellisin juttu on nimenomaan se, että tämä aihe, tämä juttu puuttuu. Siis toisin sanoen, kun joku tekee tämmöisen, niin sitä voidaan tietysti ajatella, että se on vähän semmoinen lievempi, että onko se nyt oikeaa seksiä. Se on jossain määrin niin kuin psykologisesti kevyempi tehdä. Ja siihen tietysti liittyy sitten just se, että siinä ei ole raskauden riskejä ja muita vastaavia tämmöisiä asioita. Mutta mun mielestäni tämän kyseisen seksuaalisen aktion keskeisin piirre on sosiaalisuus. Se tehdään sillä lailla, että siinä nimenomaan tehdään jotain, joka tehdään nimenomaan sen takia, että sille toiselle tulee hyvä fiilis. Eli
siinä vaiheessa, kun nainen rupeaa tekemään tämmöistä, niin hän tietää, että hänen mahdollisuutensa orgasmiin ovat käytännössä nolla. Et se on varmaan vähän tyhmääkin löllötellä siinä. Et se on vaan silleen niinku. Mutta miehelle se on niinku visuaalisesti miellyttävää katsoa. Siinä on monta kivaa asiaa ja sitten siinä on tietysti itselle rakkain elinkin vielä mukana osallisena. Ja se tuntuu kivalta ja sitten sit tulee sotkuset loppuseuraukset. Ja tavallaan just tämä, että se mies saa sen visuaalisen ja se mies saa sen kokemuksen. Ja sitten se nainen tavallaan joutuu niinku vastaanottamaan sen sotkun hyvin konkreettisesti. Ja se niinku tavallaan korostaa just sitä, että siinä tehdään jotain, jotta sillä toisella on hyvä fiilis. Ja tämä on mun mielestä jotain tavallaan arvokasta, jota ei oikeastaan pitäisi niinku vähätellä ja tavallaan niinku sutata sellaisella pornokuvastolla, jossa korostetaan just sitä, että se nainen laukeaa samaan aikaan, kun se mies saa siemensyöksy, mikä niinku just hukkaa sen tärkeimmän jutun siinä. Ja sitten toisaalta niinku käsipelihän on vähän samanlainen, mutta siinä on ehkä vähän enemmän sitä, että siinä pystyy niinku suuntaamaan sen sotkun johonkin suuntaan paremmin, ja se ei niinku suoraan välttämättä niinku osu siihen naiseen ja muuta vastaavaa. Siinä on vähän tällainen hallittavuus, mutta toisaalta siinä on jo miehen puolelta pieni annos tämmöistä luottamuksen antoa, koska periaatteessahan miehen sukuelimet eivät ole mitään niin, kuin niin kovia. Sitä aina sanotaan, että mun elin on kova, mutta harvemmin ne niin kovia on, että jos se nainen ei halutessaan voisi musertaa niitä niin kuin käsinsä. Ja tämä tavallaan kertoo siitä, että siinä toinen antaa sulle hyvän olon ja sitten samanaikaisesti sä luotat siihen niin paljon, että sä tavallaan annat sen ehkä hauraimman jutun ja niin kuin tuntoherkimmän jutun sen käsiin, että tästä on niin kuin konkreettisesti. Mä luotan suhun näin paljon. Tämä on myöskin semmoinen arvokas asia, jota ei tavallaan saisi vähätellä, koska tämä on kaunis asia. Ja tämä tietysti on ehkä tämä näiden rintojen ja käsien yhteispelin kaikista vahvin juttu tulee kuitenkin suihinotossa, koska siinähän on joka hetki siis se, että siinä on hampaat hyvin lähellä. Ja siinä on periaatteessa jokaisella ihmisellä on purulihaksissa riittävästi voimaa aikaansaadakseen hyvin suurta tuskaa hyvin nopeasti, ellei joko niin kuin pysyviä vammoja semmoisille alueille, minne ei halua mitään vammoja, saati pysyviä. Ja sitten samanaikaisesti tämä on nimenomaan hankala siinä, että kun siis, jos mies nuolee naista ja nainen saa orgasmin, niin se on miehelle tavallaan helpompi, koska se nainen ei sotke samalla lailla. Mutta mä olen melko varma siitä, että jos herkullisia trinkkejä pitää laittaa järjestykseen, niin miehen siemenneste ei ole siellä kaikista maukkaimmassa päässä. Todennäköisesti se on suhteellisen kaamea syötävä. Ja tässä mielessä se tavallaan se toinen on halukas antamaan sulle niin kuin nautintoa, jossa hän uhrautuu itse asiassa aika konkreettisesti. Eli hän suostuu siihen, että se joutuu maistamaan jotain karseita suussa. Ja se kysymys ei ole siitä enää, että mieletkö vai syljetkö, koska tämä makuasia tulee joka tapauksessa. Ja sit samanaikaisesti sitten se toinen osapuoli on silleen, että mä luotan suhun näin paljon. Ja kumpaakaan näistä ei tavallaan voi väheksyä, vaikka siis tietysti tässä kuvastossa näistä on tehty vähän tämmöisiä pornoistettuja siinä mielessä, että ne on niin kuin suorituksia tai jotain tällaisia aktioita, jotka on niin kuin temppuja, tai sitten niitä pidetään jopa jotenkin niin kuin erityisen pervoina tai jotain. Toisaalta siis toisessa ääripäässä näyttää olevan se, että monille se on jotenkin helpompaa ottaa suihin, että se ei ole oikea seksiä niin kuin verrattuna vaginaaliseen. Sitten on tietysti no se normaali, jossa on sitten mietitään ehkäisyjä ja lisääntymisiä ja muita, mutta tämä nyt on silleen aika tuttua varmaan kaikille, että mietitään sukupuolitauteja ja mietitään sitä vastuunkantoa, että halutaanko sitä lasta vai eikö haluta lasta. Ja molemmissa tapauksissa mukaan tulee vastuuta todella paljon. Tai ainakin pitäisi tulla, tai se vähintään pitäisi miettiä sitten. Eli sun pitää punnita sitä, että jos tästä syntyykin lapsi, niin onko mulla pakostrategia. Et jos mietitään sit niin kuin soveltamista tältäkin kautta, niin sillekin löytyy tietysti pintaa, että se kannattaa miettiä ennen kuin sit niin jälkikäteen, että suunnittelu on aina edullista, myös silloin, kun haluaa olla vähän moraaliton tyyppi ja livahtaa tuntemattomia, antaa niitä vääriä nimiä tai mitä näitä muita kikkoja nyt sitten on itse kullakin kertynyt varasta.
Stanaali, se on varmaan se viimeisin, mikä tässä nyt on relevantti, tämmöinen yleinen ja käytetty juttu. Se on aika vaikea, koska siis siinä tuntuu, se tuntuu jakavan mielipiteitä tosi vakavasti. Ja osa on esimerkiksi ollut sille, että mulla oli semmoinen yhdessä kumppani, jolla oli ollut aika paljon seksikokemuksia. Ja hän ehkä vähän jopa häpeski sitä, että hän oli ollut niin seksuaalisesti aktiivinen. Mutta sitten hän kuitenkin niin kuin yhdessä vaiheessa sitten mulle korosti, että miten hänelle oli nyt niin kuin todella tärkeä hetki, koska hän ei yleensä niin kuin anaaliin ole antanut, että se on tällainen erityinen asia. Ja tavallaan mä en olisi voinut tietää sitä, ellei hän olisi sen kertonut. Tämä toisaalta siis muistuttaa siitä, että näissä on mukana siis tämmöisiä lisäelementtejä, joita ei välttämättä tule ajateltua ikinä, ja ne ei välttämättä ikinä tulisi mieleen, koska niihin ei ole vahvaa argumenttia. Suihiotossa on vahva argumentti, hampaat. Mutta niin kuin anaalin kohdalla tavallaan se menee johonkin tämmöiseen henkisempään ja psykologisempaan suuntaan se arvostuspuoli siinä, että se voi olla joillekin siis niin kuin hyvinkin merkittävä juttu, että minä antaudun sinulle tällaisella tavalla, jota en tee juuri kenenkään kanssa, koska se on minusta jotenkin noloa ja tarvitsen erityisen luottamuksellisen kontekstin, että voin sen tehdä, joka tekee siitä niin kuin kauniin asia, ja sitä ei voi vähätellä, vaikka se sit kenen mielestä olisi mitäkin väärien reikien epäpyhää käyttämistä siihen luonnonvastaiseen tarkoitukseen ja exitoon ja mitä muuta. Mutta se tavallaan olisi ehkä se hankalin, koska sit toisessa päässä taas sit niin kun on niitä, joille se on sillei takaportti, jonka Jeesus Kristus on antanut meille, että me voidaan harrastaa seksiä ilman, että menetetään neitsyyttä.